mikä kaikki olisi sulle mahdollista, jos sulla olisi aina niin sanotusti oikea fiilis, jossa siis pystyisit viemään itse sellaiseen tunnetilaan, mikä aina palvelee sitä tilannetta ja auttaisi sua suoriutumaan siitä tilanteesta sillä parhaalla mahdollisella tavalla. Ehkä sä olisit rohkeampi sun ilmaisussa, ehkä sä esiintyisit varmemmin, ehkä sä asettaisit sun rajat varmemmin, ehkä sä veisit itses inspiraatioon just siihen sopivaan tunnetilaan. Tai ehkä sä pystyisit ohittaa, siirtää, käsittelee sellaiset blokit, jotka yleensä jarruttaa sun tekemistä ja alitajuisestikin estää sua menemästä eteenpäin. Sä vaan käsittelisit nää ja jatkaisit matkaa siitä viisastuneena. Tervetuloa Aamunuotiolle. Mun nimi on Maria Kaunismäki, fysioterapeutti ja hyvinvointivalmentaja sekä yrittäjä. Yrittäjänä siis autan ihmisiä kehon, mielen ja arjen tasapainoon. Kun me saadaan kehoon vapautta, liikettä, rentoutta, hermostoon rauhaa, me saadaan meidän mieleen fokuskykyä, voimaa, me otetaan se meidän oman mielen voima käyttöön. Opitaan tekemään siitä jarruttavan elementin sijaan se elementti, joka vie meidät just sinne meidän tavoitteisiin ja unelmiin, joita me halutaan. Mä luulen, että säkin haluat arjessa toteuttaa itseäsi, menestyä, sä haluat voida hyvin ja tehdä tämän kaiken tasapainoisesti niin, että sä palaudut hyvin ja sä toimit tehokkaasti ja sä nautit siitä kaikesta. Tänään näitä asioita kohti mennään pohtimalla tunteita, sitä, että miten me voidaan ohjata meidän tunteet, ja mehän siis voidaan ohjata meidän tunteita just siihen haluttuun suuntaan, mikä meitä palvelee milloinkin. Tosi monesti mä kohtaan sellaisia ajatuksia, että tavallaan että nämä tunteet vaan on ja näihin ei pysty vaikuttaa. Mä oon kuullut kymmeniä kertoja mun asiakkailta saman palautteen, että wow, käsittämätöntä, että ennen mä aina luulin, että mun pitää vaan odottaa, että tämä tunne menee ohi. Eli tavallaan ei ollut sitä voimaa ja tietoa siitä, että me voidaan vaikuttaa tähän tunteeseen. Ja sitten kun nämä ihmiset oppi vaikuttaa siihen tunteeseen ja ohjaamaan omaa tunnettaan viisaasti, niin tilanne muuttui ihan täysin. He ymmärsi ja nämä ihmiset koki, että he pystyvät muutamassa minuutissa ohjaamaan sellaisen tunteen toiseen suuntaan, mikä on aikaisemmin voinut viedä siis päiviä. Ja meillähän kaikilla siis tulee näitä. Se voi olla joku epätoivon tunne, se voi olla ahdistuksen tunne, se voi olla, että mä en nyt pysty tähän tai mä en osaa tätä tai joku sellainen tunne, joka tavallaan jumittaa ja estää meitä menemästä eteenpäin sillä tavalla, kun me tiedetään ja säkin tiedät, että sä pystyt menemään eteenpäin, mutta joskus vaan tulee niitä blokkeja, niin miten sä pystyt sitten niitä blokkeja ohittaa tai ei ohittaa, vaan ratkaiseen. Ja sitten kun sä pystyt käsittelemään ja suhtautuu näihin tunteisiin tällä tavalla, mitä tapahtuu automaattisesti sen jälkeen, sä alat voimaantua ihan hulluna. Sulle tulee ihan hirveästi vapauden tunnetta, koska sä tiedät, että tällaiset tunteet ei enää pysäytä sua. Tällaiset tunteet on sulle, kun sä tajuat ja opit, että miten niitä ohjataan, niin niistä tulee sulle vaan niinku lisää matskua pureskeltavaksi, mistä sä saat energiaa. Ja aina kun sä tavallaan yhden tällaisen asian käsittelet ja pääset sen kanssa eteenpäin, sä opit aina jotain uutta itsestäsi, sä saat aina vähän lisää sun voimavaroja ja sitä sun lahjakkuutta käyttöön. Sä pystyt puhumaan sen paremmin ulos, se auttaa työelämässä, se auttaa ihmissuhteissa, se auttaa, jos sä haluat treenaa, se auttaa sun henkisellä matkalla, jos sä teet sellaista. Kaikki muuttuu, koska tunnetila on se, joka luo meidän todellisuutta. Tunnetila on se, joka valikoi sen, että jos meillä tulee, sanotaan nyt vaikka hankala puhelu, niin lähdetäänkö me siihen siitä tunnetilasta, että meidän pitää hyökätä sitä vastaan, vai osataanko me ohjata itsemme, vaikka huomataankin, että hei, mulla tulee nyt tää hyökkäystunne, mutta mä osaankin ohjata itseni heti tänne toiseen tilaan, jolloin sen puhelun sävy muuttuu aivan täysin. Ja puhelu, josta sulla olisi voinut tulla tosi hankala olla aikaisemmin, niin muuttuukin sellaiseksi, joka voimaannuttaa sua. Ja josta sulle tuleekin hyvä mieli ja sellainen olo, että vitsi mä handlaan tämän homman. Eli
kun sä tunnistat sen tunteen, kun sä teet näitä harjoituksia ja sä tunnistat sen tunteen, se voi olla kehossa tai se voi olla mielessä, se voi olla tunne, se voi olla ajatus, se voi olla joku kehonosa, se voi olla joku tietty tapahtuma. Sä tunnistat sen taustalla olevan tunteen. Ehkä sä tunnistat sen kehossa. Ehkä sä jopa ymmärrät jotain siihen alitajuisesti liittyviä malleja, mikä ei ole sinänsä oleellista. Sä pystyt menemään tunteiden kanssa tosi paljon eteenpäin ilman, että sä tunnistat, että mistä ne tulee. Ja joskus ihmiset jää myös jumiin siihen, että no hei, että mulla on nyt tällainen tunne ja tää tulee nyt siitä, että mulla on lapsena ollut sellainen ja tällainen kokemus. Jep, se voi tulla sieltä ja voit sä sitäkin käsitellä, mutta kun sen asian käsittelemiseen ei välttämättä juuri nyt ole kaikkein optimaalisin hetki, niin miten sä tässä hetkessä meet eteenpäin siitä tunteesta niin, että se ei jarruta sun koko päivän tekemistä tai jarruta, kun sä oot menossa pitää sun uran tärkeintä puhetta tai kun sä oot tekemässä sitä tärkeää puhelua, joka avaa sulle mahdollisuuksia. Silloin ei ole aika lähteä purkaa sitä lapsuuden kokemusta. Silloin on aika ohjata tunne eteenpäin ja mennä eteenpäin. Ja ottamatta pois mitään siltä, että on myös joskus tosi hyvä käsitellä niitä syvempiä asioita ja ne auttaa tosi paljon. Niistä on todella upeita kokemuksia niin mulla kuin mun asiakkailla, mutta joissain hetkissä on myös tosi tärkeää vaan mennä eteenpäin. Ja vasta kun meillä on hyvä olla kehossa, turvallinen olla, niin sitten me saadaan todella paljon enemmän irti myös niistä syvemmistä työstöistä, jos me sellaisia halutaan tehdä. Eli kun sä teet tämän tyyppisiä harjoituksia ja opit ohjaa sun tunteita sinne, minne sä haluat, niin ne sun alitajuiset mallit ei enää ohjaa sua, vaan sä alat itse ohjata sua ja niitä alitajuisia malleja. Ja ne alitajuiset mallit muuttuu myös tällä tavalla. Eli meidän aivoissa ne asiat, jotka tapahtuvat samaan aikaan, niin ne linkittyvät toisiinsa. Englanniksi neurons that fire together, wire together. Eli mitkä syttyy samaan aikaan, niin ne linkittyy toisiinsa. Joten kun sä alat ohjaa sun tunnetta vaikkapa johonkin tiettyyn tilanteeseen liittyen, johonkin toiseen suuntaan, mihin se on aikaisemmin mennyt, niin se uusi polku sun aivoissa alkaa vahvistua. Ja kun vanhaa polkua ei käytetä, niin kiitos meidän aivojen neuroplastisuuden eli muovautuvuuden, niin ne vanhat verkot häviää, kun niitä ei käytetä. Eli aivan käsittämätön mahdollisuus ihan sun käsien ulottuvilla. Ja mä oon itse todella upea esimerkki tästä. Yleensä kun ihminen on epävarma, kuten minä oon ollut, niin se ei välttämättä tunnista sitä. Se ei välttämättä aina näy edes ulospäin niin kuin suoraan, mutta aina on ne ihmiset, jotka todella spottaa sen. Ja aina se, että jos me ollaan epävarmoja, niin se jarruttaa meitä tosi paljon meidän elämässä. Ja just tämän tyyppisellä työskentelyllä mä itse aloin huomata, että hyvänen aika, että on näitä tiettyjä tilanteita, joissa mä itse asiassa, kun mä oikein mietin, niin käyttäydyn tosi oudosti. Mä en jotenkin seiso sen takana, mistä mä puhun, tai vaikka mä seisoisin sen takana, niin mä en jotenkin luota siihen, että miten mä puhun sitä. Mä aloin tekemään just tämän tyyppisiä asioita. Mä aloin ohjaa sitä tunnetta tiettyyn suuntaan, ja muun muassa käytin tosi paljon sellaista asiaa kuin siltatunteet. Niin mä pääsin todella paljon eteenpäin. Pystyin tavallaan ohjelmoimaan sekä mun hermostoa että mun alitajuntaa siihen, että se epävarmuus ei olekaan todellisuutta, vaan se on vain tunne, jonka ei tarvitse määritellä mua, ja mä lähdin ohjaa sitä tunnetta toiseen suuntaan. Ja se muuttui aivan täysin. Ihan niin kuin muutamassa päivässä, muutamassa viikossa mä huomasin, kun mulla alkoi tulla tosi paljon enemmän itseluottamusta. Ja yllätys, en tiedä, että mikä jekku tässä oli, mutta aika pitkälti niihin aikoihin mulle alkoi myös tulla todella paljon pyyntöjä puhumaan. Aivan niin kuin joku näkymätön nappi olisi kääntynyt ja yhtäkkiä ihmiset siis aistivat ja vaistosivat sen varmuuden, joka oli tullut sen epävarmuuden tilalle, ja silloin alkaa nousta yleensä esiin myös siinä omassa todellisuudessa sellaisia asioita, jotka on aikaisemmin jäänyt vähän niin kuin varjoon. Me ei ole päästy käsiksi niihin. Eli
Jos sä haluut lisää palvelevia tunteita, yleensä ne on jotain sellaista kuin rauhaa, rohkeutta, luottamusta, turvaa. Nämä kaikki mahdollistaa sitä itsensä toteuttamista. Sitä, että sun arki on sen näköistä, mitä sä haluut. Sä pystyt rakentamaan sen tasapainoisesti niin, että sä pidät huolta itsestäsi, sun mielestä, sun kehosta, jos sulla on perhe, sun perheestä, sun läheisistä, kaikesta, mitä siihen sun kokonaisuuteen liittyy. Sä palaudut hyvin ja sä toimit tehokkaasti. Ja myös pakko ottaa esille, koska se voi olla jollekin tosi tärkeää. Mä haluan pitää tämän tosi positiivisella puolella, mutta onhan meillä kaikilla voi joskus myös olla semmoinen niin sanottu tunnejumi, hankala olo, vähän semmoinen juminen olo, vähän ahdistunut olo. Jotenkin sellainen, että se ei olekaan enää vain yksi huono päivä, vaan niitä alkaa tulla vähän päällekkäin. Tämän tyyppisillä jutuilla me pystytään myös ohjelmoimaan itseämme tollasesta tilanteesta eteenpäin. Eli opettaa meidän alitajunnalle ja meidän hermostolle, että hei, tämä olisi se aivokemia, mitä me haluttaisiin, ei niinkään tämä. Miten sä tänne pääset? No sä pääset tänne, kun sä opit tuntee ja kuulee niitä tunteita, sun kehon viestejä. Sä pystyt silloin toimii enemmän läsnäolosta käsin, etkä reaktiosta käsin. Eli silloin, jos me ollaan vähän niin kuin tunteiden vietävissä, niin joku tilanne tulee ja sitten me vaan reagoidaan siihen. Ja sitten tulee tämä klassinen, mitä monet asiakkaat mulle puhuu, että no sit mä vaan toimin näin, tai miksi mä en tajunnut sanoa noin, tai vitsi kun mä olisin tehnyt näin. Meillä ei tule enää tällaisia, koska me ollaan jo siinä tilanteessa läsnä. Me ei olla reaktiossa ja vähän niin kuin skannailemassa, että mitä jostain kohta tulee ja miten mun pitää reagoida, vaan me ollaan täysin rauhassa, täysin rentona, jolloin meidän aivot toimii paljon paremmin, jolloin me pystytään tekemään paljon viisaampia ratkaisuja. Ja me muistetaan se tilanne myöhemmin ja me nähdäänkin enemmän ne positiiviset asiat siellä. Sulla säästyy aivan hulluna energiaa ja sä pystyt käyttämään sen energian silloin niihin asioihin, mihin sä oikeasti tarvit sitä, mihin sä haluat laittaa sitä. Sun energia ei kulu siihen, että sä yrität selviytyä jonkun hankalan tunteen kanssa tai jonkun hankalan tilanteen kanssa tai sun ei tarvii enää miettiä tuntitolkulla, että miten sä hiot sun puheen jonkun alun tai miten sä nyt palvelet tätä asiakasta tai tätä ryhmää tai tätä tahoa, vaan sä tiedät, että kun sä oot enemmän rauhassa, niin sä saat ne sun kaikkein parhaat taidot käyttöön silloin, kun sä tarvit niitä. Ja se tapahtuu melkein automaattisesti. Koska kun sulla on kyky ohjata tunteita, sä oot enemmän läsnä, sä oot enemmän kehossa, sä oot huomattavasti luotettavamman oloinen, susta huokuu sellainen turva ja rauha. Ja se on se, mitä ihmiset yleensä aina haluaa. Se on se, mikä tekee ihmisestä vakuuttavan, rauhallisen, luotettavan ja sellaisen, kenen kanssa me halutaan tehdä yhteistyötä, kenen kanssa me halutaan mennä eteenpäin, kenen kanssa me halutaan, mitä nyt elämässä sitten halutaankaan itseämme toteuttaessa tehdä. Jos tämä aihe kiinnostaa sua enemmän, niin mulla on olemassa Hyvän olon verkkoheimo, jossa meillä on 1 kuukauden teemana juuri tämä asia. Eli mä juuri opetan siellä, että miten tunteen saa kehosta liikkeelle, miten voi tuoda sen läsnäolon tilan siihen tilalle. Siellä on semmoinen ihana bodycare-harjoitus, joka on tällainen kehollinen harjoitus, jolla voi myös vähän kutsua, jos siellä kehossa on jotain tunnetta jumissa tai jos haluaa vahvistaa jotain tunnetta. Ja sitten siellä on valmennuswebinaari, joka jos mennään sit syvemmälle näihin aiheisiin ja pääset ihan oikeasti tekemään näitä harjoituksia, jotka tuottaa sulle oivalluksia. Ja oivallukset on ne, jotka sitten oikeasti muuttaa sitä sun todellisuutta ja sitä sun elämää. Eli jos nämä kiinnostaa, niin lue tuosta alta lisää tai laita mulle viestiä, niin jutellaan lisää, jos haluat hyppää mukaan. Kiitos ihan hirveästi, että vietit mun kanssa tämän hetken. Itse asiassa voitaisiin tehdä vielä loppuun niin, että ota itsestäsi halausote, tuo itsesi ihan hetkeksi läsnäolon tilaa. Anna kaiken tuon äskisen ikään kuin mennä ja upota jokaiseen sun soluun. Anna sen vaikuttaa, anna sen johtaa sua sellaiseen itsevarmuuteen,
itsesi toteuttamiseen, tasapainoon, mitä ikinä se sulle tarkoittaa. Anna se voimaannuttaa, anna se inspiroida. Sä voit hiljaa sun mielessäsi myös kiittää itseäsi siitä, että annoit itsellesi tämän hetken aikaa. Voit myös kiittää muita sun kanssa tämän hetken jakaneita ja mahdollistaneita. Laskea sitten sun kädet ja avata sun silmät. Toivottavasti nähdään heimossa tai jossain muualla. Oot lämpimästi tervetullut, jos sä oot siinä kohdassa elämää, että haluat astua ikään kuin seuraavan askeleen, harppauksen sillä sun omalla polulla. Kiitos paljon, nähdään taas. Moi moi!